haastateltu ennen nähdä, kun näitä poikset tuli tähän kahdeksan kappaletta tähän. Ei emo lämmi, tuli tuota vastarannasta. Mistä se on tätä tuota järven päästä? Se oli varmaan hulkittu, tässä oli karan. Se oli komeisesti kovin. Emo on lauta, mikä älä, jos sinne tuli tähän. Mä ymmärrän, miten se, ei ne poikset tuota tänne.